ränsistyneitä. Ja siltä se myös näyttääkin. Täällä on joskus nuoriso käynyt myös rikkoja töhertään paikkoja. Mutta eipä tuolla nyt väliä. Siinä on parhaat päivänsä nähnyt maakellari. Aika on jättänyt jälkensä. Luonto alkanut valtaamaan. Siinä se olisi toiselta puolta. Eipä tuosta kannata piikkisten oksien läpi lähteä tutkiin tarkemmin. Aika jännä tommonen 50 litran ämpäri, tai mikä tuo nyt on. Peltinenhän se on. Jotain sentään on jäänyt edellisistä asukkaista jäljelle. Siinä on vielä istutettua kukkaa. Mitä tuo sitten onkaan. Näyttää vähän päivän kakkaralta, mutta se on keltaista. Siinä ainakin huomaa, että kyllä ne on monivuotisia. Ties milloin nämäkin on tähän laitettu. Talossa tuskin on asukkaita ollut 30 vuoteen. Siinä on varsin erikoinen pullo koffilta. Suoraan sanoen ainakaan minä en muista tommosta nähneeni ikinä. Semmonenhan se on. Kyllä se vielä pystyssä pysyy, onhan siinä tiilirunko. Mutta ei enää ainakaan pelastaa voi. Aikamoinen aavetalo. Mä luulen, että aika paljon siellä käy näitä uteliaita edelleenkin. Kyllähän ne on yrittänyt niitä tukkia, noita reittejä. Mutta ainakaan itse en lähtisi tonne, tuolla niin paljon naulaa ja lasia. Ja kävipä tuolla silleen, että meni jalka läpi lahosta lattiastakin. Tällä kertaa ihan pintapuolisesti kuvataan.